Moikka! Mä oon Monika. Mä oon Annika. Ja me tehdään Monikan kanssa tämmönen sitruunahaaste. Ja älkää välittäkö tästä vähän laadusta, koska me kuvataan tätä tässä Annikan kännykällä. portailla. Portaikolla. Ja mun kamera unohtui kotiin. Ja mä jään tänne yöksi. Ja sitten me kuvataan tää portailla, koska kaikkialla on meteliä. Niin meidän pitää kuvata se tässä. Niin me ollaan meillä nyt. Älkää välittäkö sitten, jos kuuluu ääniä. Mutta Monika kertoo. Elikkä meillä on tämmöset sitruunapolkkaat molemmilla. Mulla ja Annikalla. Ja sitten meidän pitää niinku syödä se. Ja se kumpi niinku virnistää ensimmäisenä, niin se niinku putoo. Sitten tää video on niinku loppu. Noniin. N, Y, T, nyt. Se on sitä kihmeätä. Kato kameraa. Siemen oli. On täydellistä. Damn. Oikeastaan hiljaa. Hui. Mulla on tää sitruuna vielä jäljellä. Se ei varmaan näy ihan hyvin, mutta... Mulla on tämän verran, jos se näkyy, mutta se ei varmaan näy. Nyt mä puristan loppupuristuksen. Taas siemen. Delicious, fantastic. Mä hävisin jo. Ja Nähdään seuraavassa videossa. laittakaa peukkuja ylös tai alas. Ja laittakaa tähän alle Kommentoikaa. kommentteja ja jotain semmoisia videoita, mitä te haluatte. Kertokaa, minkälaisia videoita te haluaisitte meidän tekevän. Tai siis mun ja ton. Joskus ton. Joo. Ja silleen, että ja jotain haasteitakin saa, että mä sitten toteuttelen niitä sen mukaan, kun mä ehdin ja kaikkea. Joo, moikka!